No niin, tästä se vieraisille meneminen alkaa. Printtaillaan. Eli ei enää 1:6, vaan 1:87. Ja tietenkin sitä pitää vähän tervata tuota mökin seinää. Monenväristä tussia siihen sopii käyttää. Ja kohta sitä taas printtaillaan seuraavia palasia ja tällaista siitä on tulossa sitten. Ja liimalla kasaan. Ja siis mä niin innostuin tuosta hommasta, että mä ihan unohdin ottaa kuvia, mutta tässä se on sitten jo nurmikolle istutettuna tämä talo ja ihan oikeata hiekkaa on, kuten kuvasta näkyy. Eri keperin pistin siihen pohjaksi ja heittelin hiekkaa päälle. Siinä on sitten vähän sitä vaihetta, että saadaan jo kattokin. Sekin on tussitettu tuon väriseksi, kun ei mulla ollut oikein väristä filamenttia. Mutta ei kai se nyt niin nykönukata olekaan. Ja ei sitten mene kyllä ihan niin kuin römssössä tuo homma, kun ei olisi meillä osu kohdalleen millään tuo katonpala. Vaikka mä nyt koitin nopeuttaakin tätä, että ette näe mun virhettä niin kovin pitkään. Mutta kuitenkin sitä riittää. Onneksi muistin laittaa harjallekin liiman joka tapauksessa. Ja sitten vaan painamaan tuo semmoista koruliimaa, joka jähmettyy nopeasti. Mutta seuraava vaihe oli tämä kiviä pihalta. Ja tietenkin sitten kivien peseminen, mikä pitäisi tehdä pesuvälissä ulkona, eikä suinkaan näin niin kuin minä teen, että meni lavuaariin, mutta ei ollut onneksi paljon hiekkaa. Ja kuivataan, kaulitaan ja käännetään ja sitten vielä vähän väännetään, pistetään liimaa pohjaan ja läntästään se tuohon talon viereen. Ja sitten tuo kivihän piti olla sen takia, että kun kuusi ei suostunut pysymään pystyssä, olin mä sen tuossa jo mallannut, mutta eihän nyt kaikkea teille näytä. Niin nyt täytyy sitten laittaa sille vähän liimaa tuonne oksistoon, alimmille oksille, että se ottaa tukea tuosta. Sillä on tämmöinen tukihenkilö. Mutta vieläkään tämä ei mennyt niin kuin römssössä. Vaan se ei suostunut pysymään. Se tarvitsi vielä toisen tukihenkilön ja lisää liimaa. Mutta no, tukihenkilö tähän riitti pihalla ja liimaa tuuvissa niin, että no hätä. Pysy nyt jo. Häikun vääntyy. Ja kääntyy. Mä oon nauhoittanut nämä puheet jälkikäteen ihan siitä syystä, että ette tiedä kuinka monta mielenkiintoista sanaa minä lausuin aina jossain vaiheessa. Vaikka oikeastaan ei tämän Rojettin kanssa niitä paljon tullut. Tuossa on muuten sitten yksi puu lisää, kun ne on oikeasti tämmöisiä pieniä puita, mutta mä halusin tehdä niistä pensaita, niin mä napsasin niistä tuon rungon poikki. Ja sitten liimasin ne pohjasta alkaen tuohon nurmikkoon. Ja kuinka ollakaan joku älytön ajatus tuli, että niille kävi niin, että ne meni suoraan riviin tuohon. Olisivat voineet olla vähän silleen sekaavamminkin, mutta no ne nyt on sitten noin. Ja sitten mä keksin, että mä tykkääkään tuollaisesta ruohosta, niin täytyy ottaa tämmönen kiva lelu käsittelyyn. Tää on staattisen ruohon levityslaite. Ja sitten siinä pussissa on sitä staattista ruohoa, joka ei sitä halua millään tulla pussista. Se ei ilmeisesti tykkää tehdä töitä, mutta onhan meillä jokaisella niitä vaiheita välillä, ettei kauheasti työntekomaita. Mutta kumminkin minähän voitan yhden ruohon ketaleen. Siellä sitä nyt sitten on. Ja ei muuta kuin kans kiinni, omaiset on nähnyt. Seuraava vaihe on sitten levittää liimaa. Ja tokihan tämä homma olisi pitänyt tehdä ensin ja vasta sitten laittaa nuo kasvit, mutta kun mä ensin kuvittelin tuo ihan hyvä tuolla vihreällä perusruohomatolla, mutta kun en mä sitten kummiskaan siitä tykännyt. Ja sitten me laitetaan tästä tämä sähköinen piuha yksi tuonne ja ravistetaan heinät ja toivotaan, että ne jää pystyyn. Taisi tulla vähän liikaa. No, mutta on niistä ainakin osa pystyssä. Ja sitten kun se on laitettu joka puolelle, niin sitten imuroidaan ylimääräiset varovasti pois. Tämä on ihan semmoinen näppäimistöimuri, mitä mä käytän siinä, mutta monet käyttää ihan tavaimuria niin, että siinä on sukka päällä. Sille ne ruohot voi sitten käyttää uuteen levitykseen.
Nonni. Tuuvaissa tänne Tollandia junaradan ääreen nyt sitten etsimään lopullista paikkaansa. Tässä se voisi jossain olla vähän niin kuin, kun tähän on järvi tulossa niin rannalla, mutta nuo alkoi liimasta vähän kupristella nuo reunat ja pistetään pikkasen paino.